barometristä? Kyllä siinä 3 minuuttia. Se levy voi paljon pitempi olla. Tosi hyvät barometrit. Tuolla on tätä... Vieläkö täällä nyt kaneja näkyy? Ei ole nyt näkynyt pitkin. Talvisaikaan varsinkaan ei ole näkynyt ensinkään. Kyllä aika paljon läheni. Läheni silloin syksylläkin. Kesällähän nyt oli paljon tuossa Siltasaareen silloin, kun meni yli kaupungin kanejen edustuksissa. Ja tosi osa on sitten kaisat ihan kuusussa. Ja siellä Kiasman takana, siellä nurmikolla, niin saattaa nähdä 20kin. Joo. Aamulla kun menin töihin vien jälkeen, niin siellä oli kanin vahvasti juostettu. Se ei ole mitään verrattuna siihen rottiin, jota mä näin pari vuotta sitten tuolla kurmin puolessa. Se K-kaupan alle. Ja niitä on ihan laulettu. Kaksi kaupunkia. Siellä oli se pesäkaupunki oikein. Mä olisin kustitilettilöön ja tarvitsin seuraavaan, että ei ollut kameraa mukana. Mutta elämisen sen jälkeen vähän uutinen niistä potista, koska en ole saanut niitä poistettua vieläkään. Mummo syöttää lintuja, siinä kaikkein valapuistossa. Siellä on todellakin se akkikioski ja sitten se kaupan alla. Joo. Nyt on vaikea hävittää. Sitten kun ne tulee immuuneeksi myrkylle, niin milläs ne hävittää? Niin. Pieni rahina, tulee vaihtoehto. Nostalginen fiilis.
erikoinen, että tämä on EP, eli tässä nyt tulee kaksi kappaletta peräkkäin samalta puolelta. Se on yhteensä 4 kappaletta. Mikä sieltä tulee sitten? Es Joker Spice Pilloit. Kaksi kappaletta tulee molemmille. Siis tältä puolelta ja B-puolella myös kaksi kappaletta.
entisestä rakkaimmasta olen syytön. Olen syytön. Meidän totta olla sellaisen, että häntäni ja haavoittaisin viestin, kuinka tälle saisin. Olen syytön. Olen syytön. Olen syytön. Olen syytön.